Hey, mini la hiba utisia. Helen tai serakunda, eli Church of Pentecost, puhe yoktaya, apostoli Eric Nyamekye, yala hetu sarna ya puhe yoktaya, apostol Emmanuel Agyemang Bekoe, via yale vat suomessa, senta ki ame kutsu me kaikki kristityt henkilö, kun me anna heille tervetuloa ja sama aika kuuntele Jumala sana. Osoite on iso Robertin katu 24, aika 6:30 tämän viikon perjantaina, eli 30. päivä syyskuun. Kaikki ovat tervetuloa. Kiitos ja nähdään.